MB on saanut testattavakseen tuoreen Android-älypuhelimen LG G Flexin. Puhelimessa on seksikästä iso 6 tuuman OLED-näyttö sekä kaareva muotoilu, joka muistuttaa hyvistä ajoista Nokia 8110 kanssa. Erikoisuutena puhelimessa on näppäimet, jotka on sijoitettu puhelimen taakse 13 megapikselin kameran viereen. Puhelin lähtee päälle painamalla keskimmäistä näppäintä. Näyttö on varsin huikea ja soveltuu erittäin hyvin viihdekäyttöön. Kaareva muotoilu tukee katselukokemusta ja tekstit näkyvät riittävän isoina. Puhelinta on muutenkin erittäin mukava käyttää erinomaisen suoritustehon ansiosta. Erikoisuutena G Flexissä on takakuoren pinnoite, jonka LG lupaa toipuvan pienistä naarmuista ja arjen kolhuista ajan myötä. Kolot täyttyvät kuin itsestään ja puhelimen pitäisi näyttää aina uudelta. Tätä täytyy kuitenkin testata. Kestää näitä arjen korhuja ja kuinka se siitä paranee. Ensin vähän kynällä. Yllättävän hyvin kestää jo itsessään, mutta naarmu on kuitenkin selkeästi nähtävissä. Otetaan sitten hiekkapaperia. Katsotaan mitä 80 hiekkapaperi saa puhelimelle aikaan. No niin, siellä on selkeät naarmut. Sitten katsotaan kauan menee, että puhelin näistä toipuu. Kahden päivän odottelun jälkeen aika ei ole tehnyt täysin tehtäviään, kuten LG lupasi. Avainvilta tosin on hieman madaltunut, mutta on selkeästi vielä nähtävissä. Sen sijaan hiekkapaperilla tehdyt asfalttisimulaatiot eivät ole parantuneet lainkaan, joten paranevan takakuoren käyttökelpoisuus on kyseenalainen.